Brot, pot, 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 pot. Brot, pot, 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 pot. Hei! Tunnetteko te tätä kanaa? Aivan. Hän on Helmiina-kana. Eikö olekin mukava nähdä? Käytännössä Muskarin etäopetus tapahtuu sillä tavalla, että mä lähetän vanhempien sähköposteihin viikkokirjeitä. Ja nämä viikkokirjeet sisältää teemaan liittyviä videoklippejä, eli semmoisia lyhyitä opetusvideoita, joita mä kuvaan pääsääntöisesti täällä omassa luokassa. Ja lisäksi siinä voi olla esimerkiksi vinkkejä, että miten vaikka askartelet kotitekoisia soittimia, tai miten toteutat musiikkiliikuntaa kotona, kehorytmiikkaa, ja sitten voi olla myöskin tämmöisiä kuunteluvinkkejä. Osa materiaalistahan on siis kaikille ryhmille yhteistä, mutta sitten on myös eriytettyä materiaalia, eli juuri se, että esimerkiksi vauvaryhmäläiset saa vaikka köröttelyloruohjeita, ja sitten taas ukulelemuskarilainen saa ihan oikeasti ukulelensoiton opetusta. Muskarin hakuaika on tähän huhtikuun loppuun saakka, ja ihan kuka tahansa voi hakea Muskariin, koska siellä on niin mukavaa. Missä on he?